Tervetuloa tänään arkielämän keskusteluihin. Mä jaan teille nyt näytön tästä ja ajattelin, että me otetaan ensin pieni lämmittelytehtävä ja sitten mä hain teille Helsingin Sanomista muutaman teeman, josta me voitaisiin keskustella. Mm-hmm. No, mitä on sun lempitapa maksaa? Eli maksataan. Eli maksattamaan, mikä on hyvä sana. Joo, miten sä maksat mieluiten? Tai mikä on sun lempimaksutapa? Mä olen usein kaataista. Sen helpompi kautta kaupaansa. Se on minulle vähän yllätys. Kerro vähän, miksi? Miksi sä käytät käteistä usein? Koska kun muutin Suomeen, mä otan paljon kaateista, niin nyt mä kautan kaateista kaupassa. Joo, eli sulla on sitä käteisenä, joo. Se on laki. Joo. Kaateinen. Joo, okei. Okay. Hyvä. Kysy Sergeiltä jotain. Joo. Mikä on sinulle tärkeää, kun valitset kaupan? Kun valitsen kaupan? Joo. No, ensin, että on, missä kaupa sijaitsee. Se on parempi, kun se on lähikauppa ja voin kävellä tälle. No sitten, jos siellä on jokin alennukset esimerkiksi, tai bonukset, esimerkiksi S2-kortteja tai K-plus-kortteja bonukset, jos mä vain saada vähän rahaa takaisin, se on hyvä idea. No sitten mun lempikauppa tässä Kangasalla on Prisma Kangasalla. Se on vain pari kilometriä tältä ja mun kodilta kotoa. Ainakin se on kaupan sijaitus, eli kaupan paikka. Kuinka kauan se on mun kodista? Se joo, on. Sijainti. Joo, sijainti. Joo. Hyvä. Ootko tyytyväinen vastaukseen? Joo, kiitos. Hyvä vastaa. Joo, ja hyvä, kun kerroit vähän perusteluja myöskin. Nyt tuli Jitsa mukaan. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos, opettaja. Joo, tervetuloa. Haluatko puhua myös? Haluatko tulla? Anteeksi. Haluatko jutella myös meidän kanssa? Joo, anteeksi, mistä oli kysymys? Tulen myös. Joo, me puhutaan nyt arkielämästä ja vähän kaupoista, kulutuksesta. Sergei teki kysymyksen Thiille ja Thi kysyi Sergeiltä. Haluaisitko sä, Sergei, kysyä Jitsalta jotakin? Mm-hmm. Minulla on yksi kysymys. Kun käydän kaupassa, teetkö kaupalistan? Kauppalista. Tiedätkö, mikä on kauppalista? Ei. En tiedä. Se on sellainen paperi, johon sä kirjoitat maitoa, makkaraa, juustoa. Teetkö sellaisen paperin tai listan? Se voi olla myös kännykässä, että joo, sä muistat, mitä täytyy ostaa. Joo. Joo, kyllä. Kyllä. Minä käyn. Joo, kun kävin kaupassa. Joo. Minun kannattaa
olla tämä kauppalistan. Joo, miksi? Joo, koska en tiedä, minun kannattaa ostaa mitä oli minun ajatus. Joo, minun idea. Joo, esimerkiksi tiedän, että kotona ei ole maitoa, ei ole mitä? Leipää, riisiä. Joo, riisiä, kanaa, kala. Joo, se mitä minun kannattaa mennä ostaa, ei ole muuta. Niin, et osta sieltä spontaanisti jotakin, vaan joo, sä muistat sitä, mitä täytyy ostaa. Kyllä, joo. Mä kirjoitan tähän nyt vaikka, että sitten mä muistan ostaa oikeita asioita. Joo. Kyllä, hyvä. Tsitsa, kysytkö Tiiltä yhden kysymyksen? Voit kysyä tästä listasta tai voi olla ihan oma kysymys, mutta joku kauppateema. Okei. Jos kävit kaupassa ja sitten mitä aloisit ostaa sieltä, ei ole. Mitä sinä haluat tehdä? Joo, kun käy kaupassa, mä olen ostanut salatia ja leipä, vähän lihaa ja jotain tavaroita. Tavaroita, niin jos sä sanot, että mä ostan tavaroita, niin mä ymmärrän, että ne on jotakin sellaisia niin kuin konkreettisia, vaikka tällaisia tavaroita. Mutta sitten jos se on joku sellainen, mitä sä voit syödä, niin sitten sä voit sanoa tarvikkeita. Okay. Esimerkiksi elintarvikkeita. Hyvä, joo. Mä kirjoitin tänne muuten, kun Tsitsa puhuu tuossa, että kun hän menee kauppaan, se kauppalista auttaa, että sä ostat oikeita asioita, niin heräteostos on sellainen, että menee kauppaan ja ostaa jotakin sellaista, mitä ei aikaisemmin ajatellut, että ostaa. Semmoinen spontaani ostos, ja sitten voi olla, että kun sä menet kotiin, sä huomaat, että no, miksi minä ostin tämän, en tarvitse tätä. Joo. Teetkö joskus heräteostoksia? Mä itse aika usein tilaan ruokaa kotiin. Mulla on, mä voin näyttää, mä tilaan esimerkiksi tämmöisestä K-ruoka, jos mä tilaan sieltä K-kaupoista, taikka sitten mä tilaan S-Marketista, niin siellä on tämä K-ruokapalvelu. Niin mä tykkään siitä just siksi, että mä teen sinne kauppalistan ja sitten mä en osta mitään turhaa. En osta näitä heräteostoksia. Mun mielestä se on hyvä juttu, mutta siitä voidaan keskustella siitä kohta lisää. Hyvä. Sitten otetaan täältä, täällä ei oteta ihan kaikkia, ei piirretä nyt kuvaa, mutta tässä on muutama kysymys. Oikeastaan otetaan tuosta tollanen, että oletko, mä kysyn vaikka Sergeiltä ensin, että oletko sä pihi vai oletko sä tuhlaavainen? No, luulin, että mä oon pihi. Eikä tarvi olla totaalisesti, voi olla vaikka vähän. No, onko se tarkoittaa, että pihi, että
että on ihminen, kuka en osta mitään turhaa. Joo, mutta pihi on ehkä sellainen, että niin kun, jos laitetaan tähän, että pihi ei oikeastaan osta, vaikka tarvitsisi, ja sitten voi olla säästäväinen, on sellainen neutraali, että ei laita rahaa turhaan, mutta ei myös piilota sitä rahaa. Ja sitten tuhlaa vain on sellainen, että helposti raha menee johonkin. Mm. No tietysti mä oon lasken rahat. Ja mä oon niin pihi ja säästäväinen ihminen. Joo. Ja hän, mutta joskus se tapahtuu, että jos mulla on paha tuuli, ja haluaisin ostaa esimerkiksi suklaakakkua. Joo. No sitten mä menen kaupan ja ostan sen. Joo, eli se helpottaa sun oloa, sulle tulee parempi mieli. Joo, mutta mä en ikinä voi ostaa esimerkiksi uuden iPhonein, koska se on uusi laite. Joo. Mä ajattelen 2 kertaa ennen kuin päätän. Osta niin kallis tavarat. Joo. Eli sä olet säästäväinen ja sitten sellainen sana kuin harkitseva. Mm-hmm. Harkitseva tai harkitsevainen. Että sä ajattelet ensin kuitenkin. Ajattelet 2 kertaa. Hyvä. Joo. No Ti, sulle kysymys, että miten sä haluaisit muuttaa sun tottumuksia, kulutusta, jos voisit? Joo. No, mä en halua muuttaa mun tottumuksia, mutta mä haluan sanoa, että minä en ole pihi, ei tosi pihi, mutta mä olen yleensä kirjoitin budjetin, mitä minä astin vai mihin raha menee ja kuukaudessa. Mä olen yleensä astinut kallis vaateita, mutta mä odotan alle aika. Niin. Säästätkö sä ensin, ennen kuin sä ostat? Joo. Kyllä, eli sulla on, sä olet ihan tyytyväinen sun omiin tottumuksiin. Mulla on aina suunnitelma, kun osta jotain. Joo, eli sä et ole spontaani ostaja. Joo. Hyvä, minulla olisi oppimista sinulta. Mulla oikeastaan, mä en osta vaatteita enkä osta tavaroita, mutta mä ostan teknologiaa helposti. Se on huono juttu. Hyvä. Jitsa, sulle tulee yksi kysymys. Onko raha tärkeää sinulle? Joo, kyllä. Tosi tärkeää minulle. Joo. Koska tiedän, että jos ei ole rahaa, miten minun täytyy maksaa laskuja esimerkiksi ja ostaa mitään. Siksi ihmiset menevät töihin. Joo. Se on tosi tärkeää minulle. Joo, ja kyllä mä luulen, että se on nykymaailmassa ihan kaikille tärkeä. Se, että kuinka tärkeä ja mitä se merkitsee, että onko se kaikki. Oletko sä sellainen, että sä tarvitset sitä paljon vai pärjääkö vähemmällä, niin se on sitten, siinä on varmasti erilaisia eroja ihmisissä, mutta joo, kyllä me kaikki tarvitsemme sitä, että me voimme maksaa laskuja. Maksatko laskut aina ajoissa vai vähän myöhässä? Joo, ajoissa.
se on joo. Pako. Joo. Joo. Ei joo, tule koska... ekstra maksuja. Joo. Kyllä. Joo. Maksan laskut aina ajoissa. Ja joo. Sitten joo, koska meidän täytyy muistaa erä päivä. Joo. Joo. Kyllä, on hyvä jos muistaa. Ei, sitten, joo, jos ei ja sitten tulee ekstra lasku. Mm. Joo. Muuten tulee karhulasku tai sitten semmoinen sakkolasku tulee ekstroja sinne, niin ihan turhaa menee rahaa sitten sellaisiin maksuihin. Hyvä, kiitos. Mulla on tässä ruokakauppasovellukset on yksi teema. Sitten tämä kuluttaminen yleensä. Tuossa oli, olikos eilen Helsingin Sanomissa oli näistä Applen näistä niin kun, millainen latauspää on, niin voidaan ottaa siitä. Ja sitten täällä on vielä näitä muumimukeja. Sitten voidaan ehkä puhua vähän viikonlopusta, katsotaan paljonko meillä jää aikaa, mutta otetaan tästä ensin näistä ruokakauppasovelluksista. Ja sä voisit, Sergei aloittaa. Mä laitan ihan vähän isommaksi tämän, jos se näkyy teille pienellä, niin ihan pieni hetki. Niin pääset katsomaan sitä vähän isommin. Tässä on muutama kysymys, eli asioitko sä mieluummin kaupassa vai käytätkö sä jotakin ruokakauppasovellusta? Mitä etuja niissä on, entäs haittoja ja sitten mitä sovelluksia sä olet kokeillut? Ootko käyttänyt Foodoraa, Resk, Wolt, Pizza Online, joku tällaisia. Millaisia kokemuksia sulla on ja jos sulla on jotain ideoita, miten sä kehittäsit niitä, niin ei tarvi vastata kaikkiin kysymyksiin, mutta mä annan sulle pari minuuttia aikaa, niin kerro sun mielipide tai mitä sä ajattelet näistä. Laitetaanpa se tuonne. Mitä mieltä olet ruokakauppasovelluksista? Ja saa kysyä, jos on joku sana, mikä jää. Joo, joo. Mä oon valmis. Joo. Voit alkaa kertoa tai sanoa. Voinko juu, kertoa? Joo, ole hyvä aloittamaan. No joo. Ajattelen, että moderni sovellukset on niin helppo, käyttämään. Ja ne auttavat paljon ihmiselle, koska en tarvitse mene jossakin johonkin ja vain istua sohvalla ja saada ruoka hetki kuluttua. Esimerkiksi mä käytän Foodoran ja Woltin sovellukset ja mulla on myös kotipizzan sovellus puhelimella, josta mä tilaan pizza niin usein, ainakin yksi kerta viikossa perjantaina mulla on pizza. Ja mikä on hyvä, että sä voit saada vähän tai joskus ruoka ilmaiseksi. Esimerkiksi kotipizzalla se on joka kymmenes pizza on maksuton. Ja ensi pizza minulle on ilmaiseksi. Se on niin hauska, että joskus sä voit saada jotakin rahan ilman Suomessa. Ei vain ämpäri, mutta joskus pizza esimerkiksi. Mä oon softadeva ja mä tiedän, kuinka se kestää tekee hyvää sovellusta. Ja sitten, jos siellä on hyvä sovellus marketissa, eli iPhoneissa tai Android-puhelissa, no miksi ei käydä siitä sitten? Mutta mä en tykkää tilaa ruokan kuljetus. Mä tykkään, että mä
tule ravintolan ja noudat sen ravintolasta, koska en halua istua kotona koko ajan, vaan haluan matkustaa vähän, mutta en halua syödä ravintolassa. Se on parempi kuin minä ja mun vaimoni vain jäädä kotiin ja syödä ruoka kotona. Kiitos. Haluatko sanoa vielä jotakin? Onko okay. joku sellainen? Joo. Sulla oli hyvä puheenvuoro, jossa oli aika paljon monipuolisesti kommentoit sitä. Eli sulla, jos sä oot itse devaaja, niin onko sulla, teetkö sä semmosia, niin kun, tai varmaan on tosi tärkeää se, minkälainen se käyttäjäkokemus on niissä sovelluksissa. Joo. Joo. Mikä sun mielestä on paras näistä sovelluksista? No, Voltsi sovellus on hieno, ja sitten Foodora, mutta se on niin vaikea ymmärtää, mikä tämä ruoka on näyttää sitten. Usein siellä on vain nimet tai otsikot, mutta se olisi hyvä, että pitäisi ne laita myös kuvia. Joo. Joo. Eli, joo. Ja. Mä itse, niin. Eli pizza, eli sushi. Mitä se näyttää sitten? Joo, ehdottoman tärkeää olisi ja varmasti se lisäisi sitä hyvää käyttäjäkokemusta. Että terveisiä vaan Voltille, jos joku katsoo siellä. Joo, ja mä laitan tähän Thiille seuraavan näkyville, mutta mä oon itse tilannut viime aikoina aika usein Reskiltä. Onko se tuttu sulle? Se on mun mielestä ollut tosi kiva, koska siellä saa tosi edullisesti sellaista ruokaa, mitä joku ei ole tilannut ravintolassa, ja se on aika halpaa, ja sitten, mutta se täytyy vaan itse käydä hakemassa. Joo, mutta sulle tässä on otsikko, suomalaisten kuluttaminen on kestämätöntä. Tiedätkö, tai mitä sä ymmärrät tästä, mitä tämä tarkoittaa? Kestämätöntä. Joo. Mä luulen, että se tarkoittaa sitä, että ihmiset astavat paljon, jota ei tarvitse. Joo. Ei lyhyt aikaa kautta. Kyllä, joo. Se tarkoittaa sitä, eli puhutaan, että on kestävä kehitys. Se on niin kuin, ei ajattele ekologisesti, vaan se kestämätön, se on negatiivinen sana, tämä matonmätön, ei kestä, ei suojele luontoa. Ja esimerkiksi eilen oli artikkeli Helsingin Sanomissa, siellä oli yksi nainen, hän on kirjoittanut kirjan siitä, että hän yhden vuoden oli lakossa, eli ei ostanut vaatteita yhden vuoden ajan. Ja hän kirjoitti siitä kirjan, koska se ei ollut hänelle, se oli ehkä vähän vaikea kokemus, mutta se muutti hänen tapoja, miten hän käyttää rahaa ja käyttää vaatteita. Suomalaisten pitäisi vähentää 70% kulutusta. Se on tosi paljon. Että me emme koko ajan vaan kuluttaisi ja käyttäisi luonnonvaroja liian paljon. No, jos meidän tehtävä olisi yrittää kuluttaa vähän vähemmän, niin tuossa on sinulle nyt kysymyksiä. Kerro 5 tuotetta, mitä ilman et voisi elää ja miksi. Ja sitten kerro sellaisia tuotteita, ei ole pakko olla 5, mutta kerro tuotteita, jotka voisit antaa pois, jos sinun täytyy. Ja sitten kerro esimerkiksi 3 tuotetta, jotka haluaisit, mutta et osta.
nyt ajattelen, että mitä ilman en voi ilman. Ensin on kahvia. Sama. Puhelin. Kengät. Ihana kengät. Ja tablet. Onko tablet? Laptop? Mikä? Laptop? En tiedä. Tablet. Onko se niin kuin, siis tabletti? Ja, ihan siis... Tietokone. Joo, tabletti. Joo, okei. Okay. Tablet. Joo. Ja vähän lempiruoka. Se on kaikki. Nyt ajattelen. Ja jos voisin luovua pakko, niin minä voi ei osta lisää vaateita koko vuodessa esimerkiksi. Ei tarvii varjoon. Ja ei paljon kengät myös. Koska minä voi saada paljon rahaa, jos ei osta monta kengät ja vaateita. Ja sitten jos syystä. Nyt mä haluaisin ostaa kengät netissä, mutta se on tosi kallis. Niin mä ajattelen, että ei tarvi. Joo. Sä voisit ehkä lisätä vielä tuohon, kun sä sanoit, että en voisi elää ilman kahvia, puhelinta, tablettia ja lempiruokia, niin kerro vähän, että miksi sä et voisi elää ilman kahvia? Joo, koska mä olen juonut kahvia joka päivä kun mulla on vähän stressiä vai väsynyt. Sitten mä juon kahvia. Se luo energiaa minulle tosi hyvin. Ja puhelinta on tärkeä asia, koska nykyinen kaikki ihmiset auttavat yhteistä puhelimella. Tärkeä ajatellen, että se... Kyllä, ja varsinkin sit, jos sukulaiset ja ystävät asuvat toisessa maassa, niin se on erityisen tärkeää, että sä et voi mennä toisen kotiin helposti. Myös kaikki etätyö ja etäopitus, niin kautta paljon puhelimilla. Joo. Se on yllättävän vaikea miettiä sitä, että mistä voisi luopua. Eli sulla kengät tuli täällä niin kuin kolmessa kohdassa, että sä, sun lempikengät tai parhaat kengät, niistä et luopuisi, mutta sitten myös sä voisit säästää niistä. Joo. Joo, kyllä. Joo, ja meillä kaikilla on ne meidän omat heikot kohdat, että mä tosiaan mulla se on se teknologia. Ja nyt kiitos Thiille. Sitsa, sulle tulee tämä Applen, tai ei tarvitse ajatella, että se on Applen yleensä kännyköiden. Eli nyt on puhutaan siitä, että pitäisi olla niin kuin kaikissa kännyköissä, Android-kännyköissä, Applen kännyköissä, kaikissa OnePlusassa, Huawei, Honor, mitä niitä on, että olisi niin kuin samanlainen tämä pää. Niin mitä sä ajattelet tästä? Oletko samaa mieltä, Jitsa, vai eri mieltä? Joo, kyllä. Olin samaa mieltä. Sun mielestä olisi hyvä, että olisi yksi tyyppi. Joo, onko sulla itsellä Android vai onko sulla iPhone tai onko joku muu? Joo, mulla on Android. Joo. Joo. Joo, eli siinä on varmaan sitten toi, onko siinä USB-C vai
minkälainen laturi siinä. Joo. Joo, okei. Okay. Joo. Joo. No, nyt kerro vähän, että minkälaisia teknologisia laitteita sä käytät mielelläsi? Mikä sulle on tärkeää, jos sulla on kännykkä tai tabletti tai joku teknologinen laite, niin mikä on sulle tärkeää? Joo, intä on helppo käytämään minulle. Mm. On tärkeää, että on helppo käyttää. Ja hinta, paljonko puhelin sinun mielestä saa maksaa? Kuinka kallis saa kännykkä olla? Oletko valmis maksamaan 200 euroa, 500 euroa, 1000 euroa? Joo, 200 euroa. Esimerkiksi, joo. Joo. Onko muita kriteerejä? Ei. Joo. Kuinka monta vuotta sä käytät samaa kännykkää? Käytätkö vuoden, 2, 3, 4, 5, 10? Joo, nyt 9 kuukautta nyt. Joo, okei. Okay. Sun kännykkä on nyt 9 kuukautta vanha. Joo. Kohta se, sillä on syntymäpäivä. Melkein 2 vuotta. Joo, eli vaihdatko sä kännykän noin 2 vuoden välein? Noin 2 joo. vuotta ja sitten uusi. Okei, okay, joo. Joo. Vaihdan sen. No, mihin sä laitat kännykän, vanhan kännykän? Laitatko roskakoriin vai vietkö sen kierrätykseen, recycling-kierrätykseen? Joo, kierrätykseen. Joo, koska siinä on se akku, batteriakku on joo, sellainen, että joo. on hyvä laittaa kierrätykseen. Joo, se on hyvä. Joo, ja meidän pitäisi toimia myös teknologisten laitteiden kanssa säästäväisesti, ei liian usein osta, ja sitten vaikka vähän on vanha malli, niin yrittäisi selvitä vähän aikaa vielä. Hyvä, kiitos siitä. Sitten mulla on vielä yksi tällainen aihe, mikä mua itseäni, mun mielestä on tosi hassu juttu, tämä muumimukit. En tiedä, oletteko te katsoneet, mutta joskus ihan ihmeellistä hysteriaa. Ihmiset menevät kauppaan ja sitten tässä voitte nähdä, että kun tulee uusi malli, niin siellä ihmiset menevät ja he seisovat jonossa ja he ostavat. Ja mä tiedän tosi monta semmoista ihmistä, joilla on paljon näitä. Voi olla, en tiedä 100, mutta voi olla 1 kaappi täynnä. Tunnetteko te tällaisia ihmisiä? Niin mä haluaisin kysyä, täällä on vielä lisää, niin haluaisin kysyä, että mitä te ajattelette tämmöisestä, että ihmiset kerää jotakin, haluaa ostaa jotakin. Esimerkiksi tämä muumimuki, mulla on vain 2, mulla on tämä on minun muki. Tässä on hattivatti ja sitten siinä on tuommoinen pieni kippo, mä sain syntymäpäivä lahjaksi joskus, mutta tiedän, että monella on niitä tosi paljon, niin tämä on sellainen, ihmiset ostavat, mutta he eivät tarvitse ehkä. Voi juoda kahvia jostakin kupista, ja Sergei, mä muistan, sä kirjoitit tuonne, että sä kierrätyskeskuksesta ostit. Oliko se joku kiinalainen kaunis kuppi? Tai se joku? Oli japanilainen. Japanilainen, joo. Mm-hmm. joo. Ja ihmisille on tosi tärkeää joku, että mä tykkään tosi paljon juoda tästä. Kahvi maistuu tosi hyvältä, kun on hattivattikuppi. Niin nyt mä haluaisin, Sergei, kuulla sun mielipiteen siitä, että kuinka kallis saisi olla tällainen muumimuki? Ja jos sä ostaisit sellaisen, niin miksi sä ostaisit? Ja mitä sä ajattelet, miksi ihmiset ostaa muumimukeja? No, mummit ovat perinteinen suomalainen olento.
olennot, eli olento. Mm-hmm. Eli, ja sitten se on hyvä harrastus kasata niitä kuppia, koska se, ne ovat perinteiset, mm-hmm. perinteiset tavarat. Ja sitten se on niin hyvä lahja. Koska olen ostanut 2 kuppia mun isovelini niin kuin lahjana. Joskus joku voi myydä niitä niin paljon, paljon rahaa kuin sä ostat, kun hän ostanut sen. Ja saada vähän lisärahat. No normaalisti se on vain niin hyvä traditio, että joku voi keskustella naapurista, että hei, mulla on 10 kuppia ja mulla on vain 5. Mistä sä ostin ne? Ja no, se on hyvä aihe keskustella joskus. Ja, mä luulin, että se on niin suosikki, koska se on niin perinteinen Suomessa. Eli popular, onko se suosikki? Joo. Mä katoin, tuossa oli 1, niin tämä maksaa 200 €. Joo. Olisitko valmis maksamaan? Katsotaan, paljonko toi maksaa. 234 €. Yksi muki. Joo, mä maksoin vain 20 € kupissa. Joo. Ja sitten on niitä. Joo, ja sitten on semmoisia niinku tosi harvinaisia, niin mikä olisi sun mielestä maksimi? Mitä? No luin uutisiasta, että se oli noin 1000 € tai 2000 €. Joo. Joku voi olla sellainenkin, niin joo, kyllä mä ajattelen kanssa, että mä en itse olisi valmis kyllä 20 € enempää maksamaan, mutta tietysti sitten, jos joku rakastaa niitä ja sitten se on joku lahja, se voi olla vaikka 50-vuotislahja ja sitten hänellä juuri tämä yksi muki, hänellä ei ole sitä, niin, ja hän kerää niitä, niin ehkä sitten voi olla lahjaksi hyvä. Joo, hyvä. Haluatko Thi ja Jitsa, haluatteko te kommentoida tähän kysymykseen jotakin? Tuliko siitä joku ajatus teille? Mä haluaisin sanoa, että mummi on sama kuvake Suomessa. Tosi brändi, se on iso brändi. Ja ajatellen, että kaikki ihmisillä on mommi kotona. Mutta se on kallis minulle. Ja nyt mä kerään kolikki monta vuotta. Joo. Samat kerovat mommi. Joo. Onko ne muitakin muumeja, mukeja, ja sitten onko ne jotain muita muumitavaroita? Joo, se on varmaan ihan totta, että melkein kaikilla Suomessa on ainakin yksi joku muumiasia kotona. Joo. Entäs Jitsa, haluatko sä kommentoida? Joo. Se on tosi tärkeä. Esimerkiksi kun muutin Suomeen, minä tykkään paljon tämä mummi sarja kuva. Joo, kun tarvitsen opiskelemaan tämä somea. Joo. Se on tosi tärkeää. Joo.
Joo, itse asiassa sitten jos joskus teillä on mahdollisuus tai aikaa, niin ne muumikirjat on tosi hyviä. Että sitten kun kielitaito riittää siihen, niin ne on, niissä on sellaista filosofiaa, elämän filosofiaa paljon. Eli sitten ne eivät ole vain lastenkirjoja, vaan niissä on oikeasti sellainen aika syvällisiä viestejä. Suosittelen heti, kun voit lukea, niin kannattaa kokeilla. On hyviä kirjoja. Joo. No hei, yksi kysymys vielä teille ennen kuin lähdetään viettämään viikonloppua Sergei pizzan tilaukseen ja minä ehkä pelaan reskistä jotakin meille. Ja tässä on viimeinen kysymys ja se on, koska meillä on teema arkipäivä, myös viikonloppu on sitä rutiineja, niin mistä sun hyvä viikonloppu syntyy? Mikä tekee viikonlopusta viikonlopun? Miksi sun viikonloppu on hyvä, jos sä maanantaina sanot töissä, että oli hyvä viikonloppu, niin miksi, mitä sä tarvitset, että se on hyvä? Ja mitä sä normaalisti teet viikonloppuna? Onko sulla joku sellainen, että me esimerkiksi mun lapsen kanssa usein perjantaisin tehdään jotain hyvää ruokaa tai sitten me tilataan sitä. Ja sitten mä itse tykkään, että saa nukkua pitkään aamulla ja sitten kävellä ehkä enemmän ulkona, on enemmän aikaa siihen. Niin kertokaas, ihan kommentoikaa vapaasti, kuka haluaa aloittaa, jos haluatte, että minä. Joo. Viikonloppuna on tosi tärkeä minulle, koska se on aika, missä minä viedä aika kaveriden kanssa, perheen kanssa. Minä retuntun ja minä saan energia. Joo, suomeksi sä voit sanoa, että sä lataat akut. Okei, okay, that's okay. Se on vähän puhekieltä. Se tarkoittaa sitä, että kun sulla on täällä kännykkä ja sitten sä lataat sen, niin sitten laitetaan sinuun tämä ja sitten batteri on täynnä maanantai. Joo. Kyllä. Okei, hyvä. Entä Sergei? Mistä sun hyvä viikonloppu syntyy? No, minusta, että hyvä viikonloppuna on, kun olla ulkona niin paljon kuin mahdollista. No. Retkeiletkö sä myös? Joo, retkeilee tai kävelee tai lenkiilee. Ei, se ei riippumaton. Ei riippu. Mulla on koira ja me menimme paljon ulkona ja en halua olla kotona koko viikon loppu. Joo, eli sä ulkoilutat koiraa. Mm-hmm. Joo, onko sulla iso koira? Onko se aktiivinen? No ei. Pieni. No ei. Hän on jo melko vanha, mutta silti. Uh-huh. Mutta vielä haluaa olla ulkona koko päivä. Kumpi sinä ulkoilutat, koiraa vai ulkoiluttaako koira sinua? No joskus minä. Joskus hän on niin laiskuri, että en halua mennä ulkona esimerkiksi, jos saata paljon. Mm. No sitten mä pyydän häneltä, että mene ja tekee kaiken tarpeen. Mikä se on? Se käy tekemässä tarpeet nopeasti siinä lähellä. Joo, onko sulla, sä kerroit, että perjantaisin usein tilaatte pizzaa. No, yes. Joo, totta. Joo, onko muita traditioita sellaisia? No ei, se ei ole traditio, koska tänään pizza tulee ilmaiseksi. Siksi on syytä, että viikon loppu startata hyvin. No niin, hyvä. Entäs nukutko pitkään? Joo. Joo.
Okei, no sitten Tii vielä kerro, mikä sun viikonlopusta tekee hyvän, jos se on hyvä. Joo, viikonloppuna olensa mä kävelen paljon ulkona mieheni kanssa. Käymme kaupassa ostamme tavaroita vai mitä tarvitsemme. Ja ajattelen, että viikonloppuna on tärkeä perheen kanssa, perheen aika, koska olemme töissä 5-6 päivää viikon, niin se on ihana aika. Mm. Sen pitää rauhallisesti yhdessä. Mm. Joskus meillä on pitkä matka, esimerkiksi menemme Helsinkiin vai Turkuun esimerkiksi. Käyttekö te kylässä ystävien luona? Joo. Mä tykkään luottoista. Joo. Onko sulla hyviä ulkoilumaastoja kodin lähellä tai menettekö te sitten autolla jonnekin kauemmas? Ei, vain lähellä kotoa, vaan me. Joo. Joo, mulla on myös tässä hyvät ulkoilumaastot lähellä ja sitten mä aika usein käyn, mulla on mökki Tampereen lähellä, niin jos mahdollista, niin mä ajan sinne ja sitten olen siellä, mutta siellä on niin huono internet, että harvoin sitten voin opettaa sieltä, että mä voin kyllä tehdä videoita, mutta en sitten muuta. On 5. Joo, hei, kiitos paljon kun tulitte mukaan ja keskusteltiin tänään arkielämästä ja vähän kulutustottumuksista ruokakaupoista. Ja nyt seuraavaksi mä otan minun applikaation esille ja lähden tilaamaan vähän ruokaa. Oikein hyvää viikonloppua teille ja kiitos kun tulitte. Kiitos. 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 Moi moi.